Tänään on tunnepäivä oikeastaan, on ollut tunneviikko. Mä tiistaina pidin Aroma Freedom ohjauksen. Mä pidän aina kerran kuukaudessa tämmöisen pinttyneistä tunteista vapautumisharjoituksen ohjattuna, joka on kaikille avoin, johon tarvitaan 2 öljyä aloituspakkauksesta, eli Stress Away, frankincense ja laventeli. Mutta nyt tänään mä oon menossa tuonne Viisauden tilaan pitämään öljyiltaa tunne kehotasapainon otsikolla. Ja tänään siellä aion ottaa, Feelings Kithän on meidän niin tämä tunneöljysarja. Muitakin toki on tunneöljyjä, mutta tämä on semmoinen setti, jolla tehdään 31 päivän semmoista ohjelmaa. Plus sitten kaikki nämä 6 öljyä, jotka tässä on, niin ne on tosi vahvoja tunneöljyjä myöskin ihan sellaisena ja yksinään. Ja sieltä Feelings Kitistä mä poimin tämän päivän aiheeksi Forgiveness-öljyn, eli anteeksi antamisen öljyn. Me tehdään siihen liittyvä harjoitus, mutta jos haluaa antaa anteeksi, niin se ensimmäinen askel siihen on nöyryys. Eli nämä 2 öljyä on keskiössä tänä iltana ja päättää ikään kuin tämän tunneviikon mun osalta. Mutta mä haluan nostaa tähän sitten vielä tämmöisen Rise Above-öljyn, joka avautui mulle. Nämähän on nämä öljykokemukset aina kovin semmoisia henkilökohtaisia, kun ne on niin vahvoja semmoisia sisäisiä tunteita. Niillä ei ole mitään tekemistä niin kuin loppujen lopuksi sen kanssa, että mitä ne öljyt sisältää tai millä ne edes tuoksuu, vaan se meidän sisäinen kokemus niistä on se, joka saa meissä aikaan muutoksen. Ja tämä Rise Above-öljy tuli mulla tuossa kesällä, kun on joskus semmoisen metaforan kuullut, että kun puhutaan veden päällä kävelemisestä, niin se tarkoittaa sitä, että otetaan ikään kuin ollaan niiden tunteiden päällä, eli ollaan sen tunnetason päällä, eikä olla niiden tunteiden kuljetettavana. Ja mä sain kokea sen oikeasti ihan omana sisäisenä kokemuksena tämän Rise Above-öljyn kautta tuossa kesällä, ja kirjoitin siitä silloin semmoisen pienen jutun tonne blogiinkin, koska se oli tosi iso kokemus. Eli sun ei tarvitse kaikkia todellakaan öljyjä siellä hyllyssä pitää eikä tarvitse olla. Ne aina tulee sinne sitä mukaan, kun me niitä tarvitaan. Mutta tässä on nyt esimerkiksi sinne tunnepuolelle kyllä semmoinen voimakolmikko, että jos resonoi, niin ryhdy käyttämään näitä. Ihanaa päivää teille kaikille.